Jemia, sä vastaat keittiöstä. Hyvä. Sitten mä voin vaikka halata Jeminan kanssa tai silleen olla silleen tälleen hyvää työtä. Silleen, että me voidaan olla silleen tälleen. Mitä? Se on noin lyhyt, se on vaan, kato, niinku se ei ole sekuntia. Toi on huono. Voisi ota kuvaa vaan, koska... Joo. N, Y, T, nyt. Tuliko se ihan heilahtanut? Ja sitten just sitä myymistä, kun me tehtiin mainoksia niille meidän yrityksille, joita me mennään sitten siellä yrityskylässä tavallaan niinku tekemään, niin sitten me opitaan siinä, että niinku mitkä on hyviä tavallaan vinkkejä siihen, että jos sä haluat jotain myytyä. No varmaan siinä pikkuryhmässä, kun me ei yleensä tehdä silleen, että niinku opettaja kertoo, että mitä pitää tehdä ja miten toimii ja näin, vaan että niinku itse selvitetään niinku pikkuhiljaa, että miten kaikki toimii siinä koneessa. Ei kun noin valkoinen No suoratin pusseja. Oota. Hymyile silleen. Kahvikupin pitää nähdä. Sitten anna mulle kahvia silleen niin kuin tässä videossa. Sano sit kun se alkaa oikeesti. Näin. Oletteko valmiit? Joo. Hyi, sä laitat sen tänne. 3, 2, 1. Meni jo aikoisin. Joo, ei saa tässä. Se on taputtelu ei nyt. Joo, ei kuulu haittaa. siihen. Ei kuulunutkaan tulla, mutta kutsuis ei kattoo. Silleen kaipaa. Järjestelmä. Ja se on tosi hyvä. No niin, seuraava. Koska mua ei nyt tarvita siihen. Joo, Te ootte niinku kahvilatyöntekijöitä. Mennään sohvalle. Joo, mä otan tämmösen. Mitä tähän voisi laittaa tähän vikaan? Silleen, että... Tervetuloa. Joo. Joo, eli se oli taas osa isompaa kokonaisuutta. Mä yritän aina tehdä yhden jakson ja niin, että kaikki oppiaineet myös sisältäisi sitä asiaa, että ne ei olisi irrallisia. Niin nyt äidinkielessä esimerkiksi meillä oli nyt tämmöinen, mikä meni sitten vähän draamaan ja missä me ollaan aikaisemmin jo opeteltu, että miten tehdään mainoksia, niin kuin sitä teoriaa siihen. Niin nyt sitten tällä tunnilla, minkä te näitte, niin me käytettiin työvälineenä iPadeja. Ja oppilaat tosiaan, he tiesivät jo, että missä yrityksessä he työskentelevät ja mikä on heidän työtehtävänsä siellä. Et esimerkiksi Aino on sen yrityksen, hän on hakenut sitä työpaikkaa aikaisemmilla äidinkielen tunneilla. Eli me ollaan harjoitelleet työhakemuksen tekemistä yhdellä äidinkielen tunnilla. Sitten me olemme kirjoittaneet ne tuolla tietokoneluokassa ne työhakemukset puhtaiksi ja tehty niistä ihan semmoiset niinku oikeanlaiset työhakemukset, millä voisi hakea oikeastikin töitä. Ja nyt sitten heidät oli valittu niihin työpaikkoihinsa ja nyt he ovat perustaneet sitten sen yrityksen. Ja Aino on tosiaan sen kahvilayrityksen toimitusjohtaja ja sitten Ainolla oli siellä, oliko 4 kahvilan työntekijää. Ja nyt heidän ensimmäinen tehtävänsä oli sitten mainostaa sitä omaa yritystään. Ja tällä tunnilla, minkä tosiaan te näitte, niin työväline oli se iPad, eli siinä voitiin käyttää valokuvaa, liikkuvaa kuvaa, eli siinä tulee taas eri oppiaineet sit yhdistetty, että vähän me ollaan kuviksessakin harjoiteltu, kuvaamataidossa harjoiteltu valokuvaamista, niin nyt siinä tuli sitten niitä ja kuvakulmia, perspektiivejä, toisaalta sitten jos he ottivat videoon, niin sitten sitä, että miten sitä videoa kannattaa käyttää tehokkaasti ja seuraavalla oppitunnilla me viimeistellään nämä videot, koska ne ei tullut ihan vielä valmiiksi nämä mainokset. Katsotaan niitä, etsitään niistä niitä mainonnan elementtejä, mitä mainonnassa käytetään ja mikä oli hyvää ja mikä oli huonoa ja niin edelleen keskustellaan ryhmissä. Ja sitten se jatkuu taas niin, että he tekevät vielä ihan semmoisen paperiversion sitten mainokseen.
before the classes, the 6th graders come here to this learning environment. We train all the teachers. And after the training, the teachers give 10 lessons to their classes. And the 10 lessons are about the Finnish society, economy, and also working life. And after the 10 lessons, they come here for 1 day. And this is sort of a simulation of our society. And here, all the 6th graders, they have their own professions. They have their own companies that are real companies, like Samsung, Nokia, and so on. And they sort of play working life. And they train that what is it like to be working? What is it like to be an adult? And so on. First, Me and My City was founded in 2008, and at the moment we have 8 Me and My City villages here in Finland, and we reach 70% of the whole age group. No niin, se oli iltapäivän viimeinen tunti ja mulla oli oppilaita 3 eri luokalta. Ja luotan oppilaisiin, he viihtyvät, he saavat itse valita tilan, jossa he ovat. He voivat olla koulun käytävillä tai omassa luokassa kuunnella musiikkia. Olen antanut heille aiheen ja aiheena oli nyt keskittyä johonkin näkökulmaan länsimaisessa historiassa. Esimerkiksi arkkitehtuuri länsimaisessa historiassa, pukeutuminen länsimaisessa historiassa ja niin edelleen. Ja he saavat historiasta etsiä aiheita ja rakentaa itselleen semmoisen kirjan. Tulee erilaisia töitä, mutta lapset oppii pääsääntöisesti toisiltaan, joten minä en ole se, joka heille tietoa annan, vaan he oppivat toisiltaan. Ja mä kierran näitä eri pisteitä, joissa he työskentelee. Niin kuin saada keksiä se itse, se pointti siitä asiasta. Musta tuntuu, että he ovat ymmärtäneet sen, että tätä koulua käydään itseä varten. Ei opettajaa varten, ei vanhempia varten, ei ketään muuta kuin itseä varten. Asiat opetellaan elämää ja sitä omaa itseä varten. So I think there is different kind of steps you just need to start to do, and I support everybody to start today.